Terve! Olen rekrytointikonsultti Timo Katajamaa Solideasta. Haluaisitko saada uuden hyvän työn asiakkuuspäällikkönä tai myyntipäällikkönä innovatiivisessa suomalaisessa esineiden internetin, tekoälyn ja 3D-digitaalisten kaksosten asiantuntijayrityksessä, jolla on globaali asiakaskunta? Onko sinulla vähintään 3 vuoden työkokemus IoT-alalta? Ja osaatko sujuvasti suomen ja englannin kieliä, kirjallisesti ja suullisesti? Jos vastasit kyllä, tässä voisi olla juuri sinulle hyviä uutisia. Nimittäin tamperelainen Meshworks Wireless rekrytoi uuteen tehtävään 2 ammattilaista. Tässä saat vakituisen työsuhteen kasvuhakuisessa ja innovatiivisessa teknologiayrityksessä. Saat hyvän mahdollisuuden olla edelläkävijä IoT-alalla ja olla asettamassa uusia standardeja koko toimialalle. Ja saat kilpailukykyisen palkkauksen. Sikäli kun tällainen työ sinua kiinnostaa, ole hyvä ja mene Solidea Oyn sivuille lukemaan koko rekrytointi-ilmoitus ja jätä sitä kautta hakemuksesi. Tai anna tästä vinkki kaverillesi, nimittäin joku nämä työpaikat saa joka tapauksessa. Heipä hei ja toivottavasti kuulen sinusta pian.